koska se on kivaa ja rentoa. Ja sitten opettajat voi sillä välin, kun oppilaat siellä tekee hommia, niin käydä siinä Hämeenkarulla lattella. Sekin on aika kivaa ja rentoa. No ihan pelkästänsä sillä, että on vaan kivaa ja rentoa, niin ei tää unelma, se ei täyty. Mä olin teidän ikäisenä tuolla rakennustyömaalla raudottajana ja sen takia mä tykkään havainnollistaa talon avulla. Niin, täällä korkealla on katolla se ylioppilaslappi. Ja tuolla on savupiippu ja sieltä se sitten leijailee. Jotta se sitten onnistuisi niin täytyy olla tosiaan vähän muutakin. Meidän koulussa on sitä pakkoäikkää, sitä opiskellaan aivan mahdottoman paljon. Ja koska se on vähän sellainen oppiaine, että siinä ei ole päätä eikä häntää, niin se näyttää vähän tämmöiseltä. Oikeastaan vähän niin kuin kaikki on sitä äikkää. Sitten se matematiikka, se on sitten aika suoraviivasta ja loogista. Kun se tosta lähtee, se jana, niin se paukaisee aika lailla suoraan. Mutta jos sitten tuntuu, että se menee vähän vinoon, niin voi ottaa pari askelta taakse ja valita sen lyhyemmän vektorin. Sitten meillä on oppiaineena siellä sitä kieltä, tietenkin. Kieliopinnothan on tärkeitä ja niistä näkee sitä globaalia maailmaa tästä omasta pikkukuplasta ulos. Meillä siellä on Hervannassa näin, että meille on kaikille opettajille hankittu pitsiverhot. Siitä on kivampi katsella maailmaa ja kun ne yleensä vielä on niitä naisiakin. No, aika paljon on jo rakennuspuita sitten unelmaa kohti, mutta eihän tässä tietenkään ole vielä aivan kaikki. Meillä on niitä reaaliaineita siellä meidän Hervuudissa aika paljon. Ne risteilee vähän niin kuin täällä yläpohjassa, kun niistä helposti joskus menee vähän yli hilseen ne asiat. Ne tekee tänne semmoisen tiiviin kerroksen näin. Sitten meidän koulussa on paljon niitä oheispalveluita. Niitä on tosta ovesta voi mennä ja oheispalveluthan on aina auki ja näillä mä nyt tarkoitan näitä terkkareita, kuramoottoreita ja tämmöisiä kansisteja ja onhan niitä aika paljon näitä oheispalveluja. Se on vaan kyllä harmi, että meillä tuolla Tampereella on 18 muutakin lukioa ja ne oheispalvelut on jaettu niiden kanssa, joten ne ei kerkiä meillä olla muuta kuin keskiviikkoisin 10 välkällä. Mutta ei se kyllä haittaa, koska meillä on muutenkin aina niin kivaa ja rentoa.